Kone- ja tuotantotekniikan linjalla koneinsinööriksi ja teknologian osaamisen johtaminen oli mun erikoistumisaine. Taloushallintoa ja kaikkea muuta tämmöistä ihan perusasioita. Ja kaikkein parhaiten jäi mieleen yhden opettajan kommentti, että pitää tietää silloin, kun sua ollaan viemässä. Se on niinku jäänyt parhaiten mieleen, että pitää tunnistaa kusetukset. No aina musta on tuntunut kuitenkin siltä, että mulla on enemmän annettavaa kuin se pelkästään 8-4 työ. Aina tuntunut siltä, että ei niinku välttämättä ehkä työpaikat arvosta niin paljon kuin ansaitsista arvostusta. Että siinä vaiheessa satuin löytää yhtiökumppanin, joka tuli mulle ehdottaa tätä yhteistä yrittäjyyttä. Ja sattui olemaan vielä niin hyvä liikeideakin ja hyvä tuote, mikä on aina ollut sydäntä lähellä. Että siitä se sitten lähti pikkuhiljaa eteneen. Vuosi suunniteltiin ja sitten alettiin toimia. Firmaksi. Sen luona käytiin ensin täällä Kokkolassa ja sen jälkeen sitten Kosek on ollut hyvin paljon apuna meillä, että kertonut omia mielipiteitä ja auttanut eteenpäin joka asiassa ja kertonut miten rahoituksia haetaan ja kaikkea muuta. Että varmaan ehkä rahoitukseen olisi halunnut koulusta enemmän tietoa, se olisi auttanut huomattavasti. On käyty firman perustamiskursseja ja on käyty kaiken näköisiä mainostuskursseja ja nettikursseja. Ihan kaikkea laidasta laitaa. Kaikki mitä alussa oli vapaa-aikaa, vaan ihan kaiken käytin siihen, että koulutan itteeni lisää. No paras puoli on ehdottomasti se, että näet oman kädenjäljen. Ja saat tehdä yrityksestä just sen näköisen kuin itse haluat. Ja huonoin puoli tietysti on sitten, että siihen menee aikaa. Kaikki aika mikä vaan löytyy vuorokaudesta. Aina pitää olla askeleen edellä ja varautua aina tulevaan. Aina pitää miettiä, mitä vuoden päästä tapahtuu. Haastavinta on ehkä stressin ja mielen hallinta. Siinä vaiheessa, kun alkaa asiat menee ehkä vähän ei-toivottuun suuntaan, niin siinä vaiheessa pitää osata oikeasti miettiä, että mitä nyt tehdään. Ja siinä vaiheessa pitää oikeasti osata rentoutua, kun alkaa nupissa vähän paineet nousee liikaa. Että sitä saa ihminen miettiä, että mikä on se oma rentoutumistapa aina. Palkitsevinta on tietysti se, että kun näkee, että ihmiset pitää tuotteesta ja on kiinnostuneita ja tulee jopa ostamaankin. Se on se hieno hetki aina. Suosittelen yrittäjyyttä tietysti korkean motivaation omaaville ihmisille, semmoisille, jotka kokee, että niillä on paljon enemmän annettavaa kuin ehkä keskiverto ihmisille. Totta kai se pitää olla liikeidea sitten kunnossa ja miettiä, että mitä lähtee ihmisille kauppaamaan tai tekemään. Ja siinä pitää olla omanlaisensa mieli aina ihmisellä, kun lähtee tämmöistä tekemään. Totta kai mä valitsisin uudestaan, en kadu yhtään mitään.